Siis tää. Disodium. Sodium lauret sulfate. Okei. Mitähän tää sisältää? Kukahan näitä valvoo? Kuka näistä ylipäätään päättää? Niinpä niin. Yksi vastaus on Euroopan parlamentti, mutta mikä on Euroopan parlamentti? Euroopan parlamentti nimittäin tuntuu olevan useille suomalaisille melko etäinen asia. Läheskään aina ei osata sanoa, miten Euroopan parlamentin päätökset vaikuttavat yksittäiseen ihmiseen. Jos ajatellaan vaikka erilaisten kemikaalien rajoituksia kaikissa näissä tuotteissa, kuten elintarvikkeissa tai vaikkapa kosmetiikassa, millä tavalla eurooppalainen lainsäädäntö vaikuttaa tuotteiden koostumukseen ja sitä kautta esimerkiksi ihmisten terveyteen? Tällaisia vaikutuksia on epäilemättä hankala arvioida ja mitata, mutta yritetään selvittää asia. Ja miten sitten toisaalta, mikä on yksittäisen ihmisen rooli? Voiko tavallinen ihminen vaikuttaa Euroopan parlamentin päätöksentekoon ja millä tavalla? Ja miten Euroopan parlamentti ylipäätään koostuu ja miten se toimii? Täällä Helsingissä sijaitsee Euroopan parlamentin Suomen tiedotustoimisto. Täällä asiasta tiedetään enemmän. Euroopan parlamentilla on tiedotustoimisto unionin jokaisen jäsenvaltion pääkaupungissa. Tiedotustoimistot jakavat tietoa parlamentin toiminnasta, jäsenistä ja päätöksistä. Tärkeitä kohderyhmiä ovat muun muassa tiedotusvälineet, koulut ja muut oppilaitokset, tutkijat, viranomaiset ja järjestöt. Toimisto palvelee myös yksittäisiä kansalaisia. Kaikki palvelu ja materiaali on maksutonta. Suomi liittyi Euroopan unioniin vuonna 1995. Samalla Suomi sai edustuksen Euroopan parlamenttiin. Tällä hetkellä Suomella on 14 jäsentä Euroopan parlamentissa. Parlamentin jäsenistä käytetään usein MEP-lyhennystä, joka tulee englanninkielisestä lyhenteestä MEP, eli Member of the European Parliament. MEPit valitaan parlamenttiin 5 vuoden välein. MEPin työ jakaantuu 3. Siis ensiksi on lainsäätäjä, eli tehdään eurooppalaisia lakeja. Toiseksi mun mielestä me ollaan eräänlaisia tiedottajia, koska EU tuntuu aina hirveän etäiseltä. Ja MEPin tehtävä on mun mielestä tuoda näitä EU-asioita lähemmäksi. Ja sitten tietysti 3. me ollaan eräänlaisia edunvalvojia, eli jos on joku kysymys, joka on lähellä suomalaisia, niin meidän täytyy niitä tavalla tai toisella täällä ajaa. Eli MEPin duuni on oikeastaan aika monipuolista. No, yksittäinen Suomen kansalainen voi vaikuttaa sillä tavalla, että ottaa yhteyttä minuun tai johonkin muuhun MEPiin. Tai tiedotustoimistoon tai komission edustustoon tai moniin Eurooppa-tiedotuskohteisiin. Sähköpostitse, postitse, puhelimella tuolla kun tapaa ja kertoa huolensa ja aiheensa ja asiansa. Kaikilla EU-kansalaisilla on lisäksi oikeus esittää vetoomus Euroopan parlamentille, jos asia koskee EUn toimintaa ja kansalaista itseään. Kansalaiset voivat kääntyä myös Euroopan oikeusasiamiehen puoleen. Suomesta siis lähtee 5 vuoden välein joukko edustajia tekemään päätöksiä Euroopan parlamentissa, eli käyttämään siellä meidän ääntämme. Ja yksittäisellä ihmiselläkin on mahdollisuus vaikuttaa asioihin jopa Euroopan tasolla. Mutta miten Euroopan parlamentti sitten oikein toimii? No, se toimii pitkälti samalla tavalla kuin kansalliset parlamentit. Päätöksiä tekevät poliittisesti valitut edustajat ja asioita valmistelee virkamiehistö, joka valitaan asiantuntemuksen perusteella. Parlamentin kotipaikka on täällä Strasbourgissa Ranskan maalla. Täällä pidetään vuosittain 12 4 päivän mittaista täysistuntoa. Mennään katsomaan.
Euroopan parlamentti valitaan 5 vuoden välein pidettävissä vaaleissa. Vuoden 2009 vaaleihin saakka Euroopan parlamentissa on yhteensä 785 jäsentä 27 maasta. Lisäksi parlamentissa työskentelee noin 5000 virkamiestä ja 800 poliittisten ryhmien työntekijää. Parlamentin istuntosalissa jäsenet eivät istu kansallisten valtuuskuntien, vaan poliittisten ryhmien mukaan. Euroopan parlamentissa on 8 poliittista ryhmää sekä sitoutumattomia jäseniä. Ryhmät on muodostettu yli 190 kansallisesta puolueesta. Puhemies johtaa parlamentin ja sen elinten toimintaa. Hän johtaa puhetta parlamentin täysistunnoissa ja puhemiehistössä. Puhemies edustaa parlamenttia ulospäin. Täysistuntojen valmistelua varten parlamentin jäsenet ovat jakaantuneet 20 pysyvään valiokuntaan. Näitä ovat esimerkiksi ulkoasiainvaliokunta, maatalouden ja maaseudun kehittämisen valiokunta sekä budjettivaliokunta. Valiokunnat laativat ja hyväksyvät mietintöjä lakiehdotuksista. Parlamentti työskentelee kääntäjien ja tulkkien ansiosta kaikilla unionin virallisilla kielillä, joihin myös suomi lukeutuu. Ja tuoda suurempaa demokratiaa ja avoimuutta.